Satoja ennen jääkautta suomalaisiksi kutsuttu pieni, mutta sitkeä kansa asutti maataan napapiirin lähistöllä lumen ja pimeyden ympäröimänä. Tämän kylmyyden ja autiuden keskeytti kuitenkin vuosittain lämmin, valoisa ja yötön aika, jolloin suomalaiset viljelivät viinirypäleitänsä vaatimattomissa viinitarhoissaan, saunoivat tuhansien järvien rannalla savuavissa saunoissaan, joivat olutta ja söivät saunamakkaraa. Eräänä tällaisena kauniina kesäpäivänä olivat Jussi ja Liisa, nuori viininviljelijäpari, käyskentelemässä niitulla. Yhtäkkiä näki Jussi jotain liikkuvaa viinitarhassa kypsyvien rypäleiden lomassa. Katso Liisa, mikä tuolla on. Se on liian pieni kaniiniksi, liian hoikka ollakseen lintu ja liian lyhyt ollakseen käärme. Sammakkokaan se ei missään tapauksessa ollut. Voi voi, huudahti tähän Liisa. Katso, niitä on useita, niitä on sadoittain, miljoonittain. Ja Jussi ja Liisa katsovat epätoivoisina, kuinka nuo kummalliset eläimet olivat syömässä nälkäisiin ahmatin kitoihinsa heidän ainutta tulonlähdettään, kypsyvää viinirypälesatoa. Voi voi, huudahti Liisa uudelleen. Katso niiden ahneutta, ne syövät kaiken. Millä minä talvella ostan saunalenkkiä ja juomaksi olutta? Voi meitä, Jussi. Silloin Jussi teki rohkean päätöksen. Liisa, älä ole epätoivoinen. Käykäämme ja kutsukaamme tänne Urho, vanha tietäjä, viisas. Hän kyllä osaa meitä auttaa. Ja Jussi ja Liisa riensivät kauas syvälle metsään, missä suomalaisten tietäjä, ikiviisas, arvoisa ja kunnioitettu Urho asui. He tapasivat Urhon mietiskelemässä savusaunansa verannalla, katse suunnattuna keskiyön aurinkoon, piippu suussa ja muovivirsut jalassa. Urholla oli yllään niilinvihreä rohdinpaita ja lanteillaan syvänsininen saunapyyhe. Jussi ja Liisa kertovat hätänsä, pyysivät Urhoa kiiruttamaan apuun, auttamaan köyhää, pientä Suomen kansaa. Minä tulen, olkaa rauhassa, vastasi Urho. Seuraavana päivänä näkivät Liisa, Jussi ja koko Suomen kansa heidän mukanaan, kuinka Urho saapui yli vaaran, lähestyi ahneiden eläinten täyttämiä viinitarhoja, pysähtyi, kohotti säihkyvän viikinkiniekkansa ja lausui jylisevällä äänellä jumaliset loitsusanansa. Heinäsirkka, mene täältä hiiteen! Ja vielä uudelleen. Heinäsirkka, mene täältä hiiteen! Ja kolmannen kerran, jolloin koko Suomen kansa yhtyi loitsuun. Heinäsirkka, mene täältä hiiteen! Ja samassa nousivat nuo ahneet otukset viinitarhoista, pakenivat pyhän kauhun vallassa suoraan etelään ja upposivat kauhusta kirkuen hyiseen Itämereen. Suuri riemu nousi suomalaisten keskuudessa. He tanssivat iloissaan, riensivät saunoihin, avasivat oluttynnyrit, kantoivat saunamakkarat esille ja juhlivat suurta sankariaa, Urhoa. Neitseet lähestyivät häntä tanssien ja laskivat hänen harteilleen pyhän purppuran välisen liitan ja varustivat hänen pyhimyksen kruunulla. Pyhä Urho kääntyi, totesi työnsä taas tehdyksi, loittoni kansastaan ja katosi vaarojen taa savusaunaansa lämmittämään. Mutta kansa jatkoi juhlimistaan, riemuitsi uudesta vapaudesta, heinäsirkattomasta Suomesta ja muisteli kiitollisena omaa sankariaan, Pyhää Urhoa, joka oli pelastanut kansansa. Ja joka vuoden maaliskuun 16. päivänä kokoontuvat suomalaiset muistelemaan tätä suurta tapahtumaa, kokoontuvat viettämään Pyhän Urhon muisto- ja ilojuhlaa.